Uuden testamentin alkulehdillä kohtaat vaikuttavan parannussaarnaajan eli Johannes Kastajan. Johannes kehottaa ihmisiä kääntymään pahoilta teiltään ja ottamaan kääntymyksensä merkiksi parannuksen kasteen. Johanneksen kaste on synnin tunnustus. Parannuksen kasteelle astuvat kaikki parannusta tarvitsevat. Eräänä päivänä synnitön Jeesus Kristus astuu tuolle kasteelle. Johannes Kastaja ei ymmärrä, miksi Jeesuksen tarvitsee tehdä tämä. Jeesus kuitenkin tietää, mitä tekee. Hän astuu syntisen paikalle, koska näin hän ilmoittaa ottavansa koko maailman synnin omille hartioilleen. Jeesus tulee synniksi meidän puolestamme. Hän on meidän vanhurskautemme. Kun Jeesus astuu parannuksen kasteelle, koko kasteen luonne muuttuu. Nyt se on armon kaste, jokaisen Jeesukseen uskovan pelastukseksi.